Sain sun nenän. Varokaa, hänellä on nenä! Sun täytyy auttaa mua, mies! Mun kraka on paha ja se tappaa mut pian! Älä please satuta. Terve, pysäköintimittari. Terve. Hei tyyppi, haista mun kukkaa. Hei mies. Mikä hitto sua vaivaa? Level up. Apua! Minut ryöstetään! Mä pelastan sut. Puuvoima aktivoidu. Kuole, peruna. Miksi sinä teit noin? Minulla on vaimo ja perhe! Ei. Kipu on sietämätöntä! Mitä minä olen tehnyt? Kerro lapsilleni, että rakastan heitä! Ei! Hei, tiedätkö kuka homo? Sä? Hei, come on! Tein sinulle piiraan. Veljet, mikä maku? Piiraan maku. Tykkään laulaa. Tykkään tanssia. Tykkään junista. Hei, katossa lukee hyväuskoinen. No niin näkyy, sä näköjään pöllet mun keuhkot. Kuole, peruna. Ei tänään. Hähä! He sanovat, että voisi koskaan opettaa laamaa ajamaan. Voi ei, laama, voi ei! Tohtori, taidan olla homoseksuaali. Kuinka niin? Sateenkaaria! Oletko sinä mies vai hiiri? Hei lapset, toin teille keksejä. Tykkään junista. Desmond Kukarhu! Miten minä päädyin tänne? Loppu! En osaa lukea. Kissatappelu! Voi ei! Olen allerginen suloisuudelle! Mitäs tuumailet, poika? Tykkään junista. Ohoho, niin tykkäät tosiaan. Hei, tiedätkö kuka homo? Sä! En malta odottaa syödä tätä rinkeliä. No maltatpas. Niin, taidat olla oikeassa. Cake bomb! Hei mies, kato mutta koiraa! Ai niin, aika siistiä! Siinä ei ole koiraa! Joni, söit sä mun leivän? Mä oon sun leipäs. Piteles tätä. Keette. Hei tyyppi, lopeta, älä viitti, mikä sulla on mennyt, mä en halua! Hiton painovoima. Hei vaan maailma. Okei, me nähdään, mihin sä oot menossa? Ai voi, en mä tiennyt, että sä tarkoitat tota. Kasvoissasi on jotain! Se oli kipua! Hei, mitä tapahtuu, kun sä teet noin, mä en voi edes... Mä hakkaan sun salaattia! Kas niin, poika, äläs koske kaktusta. Olet ilmaa minulle. Kulta, miksi vauvan tulessa? Osta lisää koruja! Älä edes kuvittele. Hei tyypit, kattokaa muuta kameraa. Eihän tää ookaan kamera. Kuole, peruna. Tykkään junista. Oi,
minä uppaudun nettiin. Jee! No minä uppaudun kirjaan. Oh. Piano! Kenen idea tää oli? Tämä on ryöstö. Oho. Hei, Kakru, täällä ei skeittailla. Et sä voi määräillä mua. Haluan olla piiras. Hei, Pauli. Kiva hattu. Kiitti. Mä olin sarkastinen. No mä vein sun kasvot. Kulta, pidätkö mun uusista kengistä? Kulta, sä oot tuoli. Saan uneksia, Harri. Se toimi. Aikakoneeni Mä olen Stegosaurus. Pian, ammu mua naama! Muksu, mä ryöstän sut! Nope, mä ryöstän sut! Miten tässä se onnistuu? Poika, ota koppi! Mä saisin. Banaanisota! Ei! Alienit hyökkää! Juusto kehiin! Kun mä olen iso, mä haluan mennä kuuhun. Miksi sä odotat? Hei, Bobby, estä sitä portaassa putoajaa. Juttu selvä, Johnny. Loistavaa. Onpa kaunista. Niin on vain mä, sä ja kuu. Hei, pussatkaa! Olette vakavassa tilassa nimeltä vauvan ääni. Moikka, Miina-kilppari. Moikka. Hei jätkä, pelataanko pelejä? Ei käy, sä aina hakkaat mut. Et kerro kellekään! Okei. Loppuuko sulta ikinä muffinsit? Ei, koska työskentelen muffitsitehtailla. Osaakohan mun poni lentää? Ja nyt ankat. Siis mä aion just sanoa ton. Ihaks tosi? Todellakin. Aika spooky. Me ollaan niin samiksi. Äiti, kato kilppari. Moikka. Piteles tätä. Mä lyön sua naamaan! On vasta kohta päivä. Voi ei! Hei, mä en astu sun päälles. Moikka. Kyllästyt sä ikinä olemaan random? En mäkään. Mä lyön sun naamaan. Naamaan. Päivää ja tervetuloa seisomiskouluun. Ja sä epäonnistuit. Hei, onks sulla lupaa tuohon? Et saa minua elävänä. Topka, kukas siellä? Ovi! Hei, tiesitkö että porkkana parantaa näköä? Valehtelit. Halo, halo, halo. Voi ei. Varo kulta, hänellä on veitsi. Mitä? Ei minulla ole. Kaikki floppaa nyt! Hei hamppari, olin ennen lehmä. Ja nyt naurettavin asia, mitä olet koskaan nähnyt hyvin kaukaa. Oletko kuullut banjosta? Omenoita! He's a magical pony flying through the sky on a magical... Ammu pois. En tiedä, miten hengitetään. Mitä piirtelet, kulta? Mä piirrän karhuja. Äkkiä, älä ajattele kissoja! Täältä tulee lentokone! Onko täällä lääkäriä? Minä olen. Sittenhän olet nörtti!